Hi guys! I'm Elena and I'm a driver in a drift team. Our drift team is Drama Drift and now it's the second season upcoming with my BMW E46 and we still have pretty much to do and like 30 days or so for the season to start. Joo. Äänet ovat ihan erilaiset leluja. Mä kuvaan täällä sit. Eihän se nyt kuvaa. Kuvaa. Et kuvaa. Sitten sä laitat sen ikkunan sinne. Oliks tää vaikea, et siksi sä annoit tän mulle? Ei. Ai Pitää sunkin jotain tehdä. Katsotaan, että se menee tiivistettä väliin. Avaan tuon oven. Mut mitä se pysyy siinä? No miten me saadaan pysyä se siinä? Sillä fleksillä. Sitten tulee kiinnitykset tänne. Tästä vedetään pultit läpi tosta. Sitten se pysyy siinä. Varo, hän on hieno. Joo. Näytä sun hienoa luukkuu. Pöh. Vain penkki puuttuu. If there is anything you would like to comment or how we could make these videos better, if you have any improvement ideas, just write us and yeah, subscribe and like if you like to see how the project continues.